Hannele ja Jussi Gaala tänään, millaisilla fiiliksillä? No ihan hyvällä, että tuossa lopetin juuri eilen 8-osaisen TV-sarjan ja ehkä vähän väsynyt olen. Että aika rankkaa oli, että meillä oli yökuvausta ja sairastin siinä keuhkokuumeen välissä ja että olo ei ole vielä niin kuin semmoinen, olo on vähän hutera, mutta kiva oli ja kiva juttu varmasti tulee. Voitko kuinka paljon paljastaa? No, niistähän ei voi oikein sanoa vielä yhtään mitään. Et se on aina se, että ennen kuin se, mutta Elisalle se tulee. Aivan. No mitä odotat tältä illalta ja millaisia elokuvia? On mielenkiintoista nähdä, että millaisia palkintoja, ketkä saa palkintoja ja se on aina mielenkiintoista, plus tavata tuttuja. Mä olin täällä poikani kanssa, joka lavasti muun muassa sen TV-sarjan, hän on elokuva- ja TV-lavastaja. Mikä elokuva oli viime vuonna se mielenpainuvin? No kyllä se oli Mielensä pahoittaja, siitä pidin.